Hei ystävät! Tänään puhumme Subaru Outbackista, mallivuosi 2025, versiosta 2.5i Platinum. Kyseessä on japanilaisen Subaru Corporationin valmistama korotettu farmariauto, joka yhdistää käytännöllisyyden ja mukavuuden. Ulkomuoto säilyttää merkin hillityn tyylin, vankkoinen suojaus veementteineen ja korkealla maavaralla, ja sisätila tarjoaa tilavan matkustaman, laadukkaat materiaalit, modernin multimediajärjestelmän sekä laajan turvallisuusvarustelun. Konepellin alla on vapaasti hengittävä 2,5-litrainen bensiinimoottori, jonka teho on 124 kilowattia eli 169 hevosvoimaa, yhdistettynä automaattivaihteistoon ja Subarun tunnusomaiseen nelivetojärjestelmään. Todellinen keskikulutus yhdistetyssä ajossa on yleensä noin 8-9 litraa 100 kilometrillä, ajotavasta ja olosuhteista riippuen. Subaru Outback 2025 on edelleen luotettava valinta matkustamiseen, päivittäiseen ajoon ja huonokuntoisille teille. Kiitos katsomisesta ja erityiskiitos tykkäyksistä. Tilaa kanava, jos pidät autoista. Nähdään!